Ja tervetuloa Maximus 85 seuraa pelaamaan kampanjapelejä vastas LRNG, Laki RNG, vilkaistaan nopeasti nettisivuilta heidän taso 1764 ja sieltä löytyy ulikumia sinistä ja vähän joka sorttia väriä löytyy ja ländäri vastustajat näköjään panssarisopulikki on samassa. Viharia löytyy. Ei käydä niitä nyt enempää läpi, koska peli alkaa ihan juuri. Otetaan toiset kans sillä lailla, kuullaan heidät ja siinä nähdään samalla, ketä meillä on pelissä. Eli sopiva hetki näyttää munaa vetäjänä. Sitten löytyy Pummi, Jonske, Vilnu, Vepsis, Jipi, Laakus, Grensteri ja allekirjoittanut sekä Makkaranaama. Ja 10 sekuntia lähtee. Eiköhän keskiytä peli. No ei paineta enää näppäystä, ettei mitään vaunu lähdetäkin pois valmiudesta. Kampanja on toistaiseksi viimeinen päivä. Huomenna pelit loppuvat. Millaista tästä? Mä voin heittää tuon lenkin tuolta. Joo. Laiti tottakaa tänne alueelle ampumaan ja heviä ja tähän. Atu sit ryppykkä ja Vilnu teidän välistä. Joo. Makkaraläki ila. Jes, hienoo. Ei otetaan tätä vihreä, tai tätä avointa puolta nyt. Tuodaan hevejä tänne päin. No niin, hevit liikkeelle. Eli ei mennä alas. Otetaan vähän yhtä laittia täällä puolella spottailemaan. Arti ampu. Ilo Arti siis. Oliko se ranskalainen vai ehkä amerikkalainen? Tykki ampuu läsillä. Silloin on Arti. 281. Oliko kuinka lähelle splassi? Ja 2 metriä. Jotenka itsellä nyt tähän näin. Ja se oli tossa A78. Tänne näin. Otetaan nyt vähän laiteella valoi. Heve ei tarvi vielä kurkkia. Eiks mä laitil tänne asti? Kato semmonen paikka, mistä todet vielä, että pystyt olemaan hengissä. Ai nyt tää tota nurkkaa tossa. Hyvä. Arkkuumpu taas. Ah, sorry. Siellä 3-2 näkyy. Hyvä. Lahotellaan varmaan tykillä vielä. Aika laittipainotteista, koska niillä on 2 heviä vaan. No Grensteri valottaas tota kakkoslinjan kautta keskustaa. Vinnu vielä vähän pakki. Hyvä asunut. Se voi olla jenkki, mäkin osuin just siihen viereen ja mä tein sen vajaa 500, että ei ihan vielä varma. Jos ainakin kuulosti, kun tuli tuohon yrittimen myössä vaiheessa, kun ajelin niin isolta, että varmaan on jenkki. Joo. Nyt peli kyllä vähän huomattua, niin kyllä mä ei vittu. Kaikkeen ei vissiin varmaan tarvi olla valoissa aina. Tuolla Arti takas. Pysykää vaan piilossa, joilla ei ole mitään suurempaa tekemistä.
Ei siellä ole valo, jos tipi ajoi just kato tohon viereen, niin se ampui siihen. Viedäänpä, jos meidän issit pääsee tonne alaan. Alas. Pitäis onnistua, mutta issien pitää kiertää sitten ihan tuolta laitaa pitkin. Sieltä pitäis onnistua kolme meidän piilossa. Kolme laittia tuolla alas. Juu, yritän saada Heve ja issit tänne alas. Ihan suoraan vaan ei kiertä mistään. Niin tässä, tuo valottaa tuolla aikaa. 3-2 ottakaa nyt vähän tosta hulldownia haastakaa. Näkivät me. Tulas vaikka sinne rypytte. Joo, tuu vaan. User left your channel. Hän on ammuttu taivuuta. Hyvä. Hieno. Jes, nyt sitten tästä ylhäältä voi lähteä etenemään. Edetäänkö alhaalla? Juu, alhaalta kans. Tykkiä. RU lähti pako. Jääks mä takas omaa paikkaani? Jää sinne jonnekin. Pummi ottaa vähän perällä sitten, kun sulla vähän. Tykki voi tulla ihan kohta näkyviin. Juu, mulla on tuohon tähtäykset. Haetako itsellä toi yks laitti tosta? Tän tykki. Hieno. Tykki Mettä tuli kyllä haasa. Joo, Arti pois sieltä. Kaikki on lähti, tuleks mäkin sinne? Juu, voit ajaa tästä. Selvä. Päästä nopeemmin mukaan. Bueno. Tykki ampu. Pitäisikö mun kattoo tätä keskitietä ehkä? Voit tulla siitä itse. Laitatko tämä hyvin? Hyvin ampu. Joo, siit vaan. Meni meijä. Keskellä. Jees, eli otetaan laitit omaan peissiin. Laitan käppi päälle. Mä hidasin tätä yhtä lait veitti. En pystynytkään. Ilmeisesti jonkut ja pummia vettä. Niillä on kaksi enää jäljellä, ei oo semmoista hättää. Yrittäkää pitää Grensteri hengissä. Mä tuun Grensteri takaa hopetus. Hieno. Nyt pelaa porukka hyvin rauhallisesti omaa rauhallista peliä. Tätä oli ilo vettä. Sano tykki, joka veti 4 tappua. Vansa te otin sieltä pois. Vittu 3000 sapaa. Se oli hyvä veto. 1549, 3-2 tuli saatu vähän spottiikin. Tai itse asiassa mä ammuin kyllä telat sieltä yhdeltä. Ja no rypykkä on 3000, 4 tappoa. Nyt tällä kertaa issit sai vahinkoa enemmän mitä laitit. Makkara ei saanut. Saan oikein läpi eikä jipi, mut jipikin varmasti ampu liikkeestä. Right, 46 tonnia tappio, 4 tonnia expaa. Ja jäädään oottele seuraava rundin alkamista. Ja takaisin. Nyt lähtee Steppesin round 2. Ollaan samalla väellä taas tällä kertaa liikkeellä. Vastustajan tuli AP Absolute Panssari. Ne on pelannut melkein 50 matsia 65 pinnalla. Ja sitten nopeasti vilkastaa P-soppia. P-sopilla on 34 Finlandi vastassa, mikä on pelannut paremmalla prosentilla. Mutta P-sopilla pitäisi olla tuo taitotaso parempana, että hoitaisivat tuon kotiin. AP Absolutilla. Tässä on heidän lainappi. No täällä on vähän semmoista, ketä ei ole pelannut, että onko kamppisheräämistä ollut. En osaa sanoa. Aika paljon tommosia, mutta overall vihollisella on aika kova 2300 VN, vaikka se nyt ei ihan kerro, että koko totuutta, niin kuin ollaan itse huomattu tässä. Mut otetaan toiset meidän kuulevia korviin ja odotellaan matsi alkuun. Hiljasta on näköjään ja kuulemma. Keskitytään tähän peliin nyt.
No niin, 2 sekuntia. Sitten lähtee. Raititen sama ykköspuoli. Otatko sä tällä kertaa? Varmaan. Tää se vie tähän ampumaan ja laitteja tänne päin. Vaikka voin kyllä ottaa siippi, mut päätä vielä. Laita kato chattiin juttu, että peitetään tuo tykki. Mihin suuntaan sä jippin nymeet? Että mä tuun vaan eteen. Suoraan eteenpäin. Alright. Eikö niin laakus oli tuolta toisuk... No. Oliko toi jippi kun ampui sua vai? Se oli se sama. Se jäi siihen kulmalle lähtemään. Otetaanko he viitti tonne missä viimeksi oltiin? Juu, otetaan tätä puolta haltuun nyt. Mä oon tullut tuon viereen jo. Joo. Otetaan. Ne tulee päälle jo. Juu, hevit vaan sinne. Nyt vaan, hyvä tulee keskitys. Kaikki spotissa. Juu, sieltä vaan nyt. Varmat kuulat sisään, varmoja kuulia. Juu, sitten se 36, 3. Hyvä. Varmoja kuulia. Nyt voi lähteä ahtamaan, ottakaa varmoja kuulia sisään tohon ylös. En mä tiedä. Juu. Hakekaa vaan niitä. Sinne vaan perään. Hyviä kuulia sisään, low HP pois. Kuudis ja Revener. Kaikki nähty, ei Arti. Joo. Mennäänkö me vielä perään vai? Juu, otetaan vaan pisemmälle. Ei. Ne ottaa nyt... Saadaan sieltä mahdollisia kuulia sinne vielä. Ne ottaa kasaan tonne, mutta me varmaan sitten lähtee pakoon yhdessä. Meillä on myöhäisempiä, saadaan niihin kuulia. Esit ei vissi ihan okei, okay, siellä on kuulia. Tähdätkää kuulat, jos saatte. Juu. Mennäänkö yli tosta ritkelle? Niin asti me mennään isseillä. Otetaan siihen ritkelle. Ei mennä vielä yli. No niin, ei yli. Eikä Villa ja Pepsi se pummera pakki. Mitäs etelä sitten? Me lähdetään, kun otetaan siihen. Tossa vähän yksi pottaa. Tuleeko valoihin? Ottakaa valmiiksi tänne ampumaan. Laakus käy hiukan. Mä otan tonne spottipuskaan kuule. Jos me etelän kanssa sitten tehdään? Paloihin. Lähetään. Lähetään tuomaan nyt koko porukkaa takas etelään. Noni, pysykää poissa viilosta eikä matalassa. Jätetään täällä oikein hyvällä jossain näillä koheilla spotteri. Että se näkee täältä. Laakus on ylhäällä. Mikä C7, minkä? Jossain täällä, että hyvällä kohdalla, että pääsit hyvin, niin sieltä tuossa kohin voisi olla aika hyvä spottauspaikka, missä pingasi. Kuiskin aktiivista vai? Semmosta, että mieluummin perse viholliseen päin odotettuun suuntaan, eli tänne. Ja alakuksen vissiin pitää nähdä niinku tämä kohta ja tämä. Juu. Niin asti sit otetaan. Vaikuttais, että niillä ei oo ketään täällä, koska niille koko aikana tullut valoihin. Joo. Kumpis siellä sitten on? Jipi on tossa. Tänne se tulis heti valoihin sitten laakus. No kyllä. Miten hiparit on tällä hetkellä? Meillä on aika paljon full HP:tä paitsi hevit on full one shotti valoissa.
Makkara, okay. Mikä on pointti? Mikä on pointti olla siellä pitkällä? Lain, tai siis yrittää... Tältä näkee aika hyvin tuo. Missä tuli äsken valoihin? Mä en nähnyt. Laakus, potteri tuolla yhteydessä. Aa. Joo, joku tossa oli se laitti tossa vissi vai? Joo, se just. No se voi olla, että se on täälläkin. Mä blindaan tuon puskan. Antaa palo. Ne pyörähän siitä, mutta ainakaan aikaisemmin ei oo ollut. Et sä saa sitä valoihin. Niin, mutta kun me en oo tullut ite valoihin. Enkä tullut taas. Niin, vaikka käy kuinka ulkona siellä. Niin. Okei. Eli nyt meni vähän tämmöset passiiviseksi tää peli. He kävi, koitti noukkii meidän laitit ja aika hyvin melkein on, no itse asiassa ja melkein sai kaksi. Ootko, että me tuohon tehdään jotain liikettä, niin puskee sitten toiselta puolella. Nyt treidas yhden laittis. Viis ne on ne keskellä. Se on se, mikä äsken oli tuolla omaa peissiluona keskellä. Tuoppa ei tuli kuulla ainakin yksi laukun. Joo, niillä on ampumariviistö siellä. Ne kuitenkin tässä sen liikkeen joutuu tekemään. Jos ne jotain haluu tehdä. Se on varmaan se peruste, että tulee tuota pohjoisen kautta. En näke. Rypykkä, jos ne tulee pohjoisen kautta, mikä on sitten nopea niin kuin homma, mitä me tehdään? Otetaan aika voimakkaasti sieltä vastaan niitä. Eikä noihin rinteille eli voitais lähteä viemään vähän heviä jo tuonne päin. Jääkö ketään etelään? Juu, jätetään tosta 1-3-2 pari issiä. Puks ei tullut siis helppiä tarvitsis olla. Missä tuli valoihin? Mulla pukaa tämä helveti minimappi. Sori, mä sain vanhinkas vannan tos helppiä, kun piti vaan sen vannata. Tuliks mappi? En tullu valoihin. En siis tullu valoihin tossa issillä täällä etelässä. Valoitus oli se silloin, joka tuli valoihin. Taas tuli valoihin. Se et on sama. Joo, tuliks tää valoitus tuolta? Joo, sieltä. Niillä on siellä ampui. Eikä varaudutaanko pohjois? Pusku. Juu. Joko varmemmin. Kyllä. Ehkä tämä kissi voi hiukan niinku valmistautua tähän suuntaan. Tai ottaisin ennemmin ehkä tää etelänissi. Koska se on sit kaikkein kauimpana sieltä. Joo, se kyllä. Ja eikös tuo 3-2 kannata siirtää tuonne? No joo, se voi vähän tänne päin. Eli se aukompi. Tuossa oli vaan sillä lailla, että sain hulldown ja oli puska. Mut mä voin siirtyä simppään. Nyt saattaa olla siellä spottipussissa. Juu. Sieltä tuli kuulaa jo. Joo, sieltä tuli kuulaa, sieltä A3. Mut ne voi nyt tehdä aktiivisuutta siellä ja sit yhtäkkiä ne heittää kaikki ympäri ja tulee toiselle puolelle. Kyllä. Et huomioikaa sit, jos ei näy ihan hetkeen, niin sit täytyy varautua etelään. Käytetään täällä paria issiä valoissa. Itse 3 issiä valoissa. Eikä web siis vielä Jonske. Makkara lupaa kata sitä issiä. Semmonen, siellä on 3. Täällä on 3. Semmonen pyyntö, että mä täällä T32, eli mun olisi kyllä paljon parempi ollut tuossa ruutu alempaa. Hyvä. Ja nyt täytyy muuten sitten varoita, koska nyt ne ainakin vissiin yrittää puskea, koska ne menetti sen sieltä. Koska... Ei tuu Jonske valoihin nyt, kun se lähti. Joo, itse. Nyt tuli. Joo, käykää valoissa. Joo. Niillä on sinne keskellä se sama spotteri. Yksi ampuu sieltä. Tuliks Vepsissä ja Villu valoihin jo? Nyt tuli. Okei, okay. Mitä me nyt tehdään itsellä? Kadottakaa valot. Ja sitten etelä vai? Juu. No niin, Villu ja Vepsis, kääntykää ja etelä sitten.
Jätetään laakus siellä pyörimään Pyörmä. Vielä. Laakus toi valoihin. Laakus epäällikkö, missä kohdilla se spotteri voisi olla? Me luulen, että se on se sama tuo keskellä oleva spotteri. Se on tuossa jossain puskassa tuossa se nelosen siinä, tai vito siellä main, joo. Vuosinossa ylhäällä. Se on se sama, joo. Mikä sai issit valoihin. Ei mun mielestä laakus kannata olla sillä puolella. Mulla on enää takia, kolme että... kuulaa sitten vaan, mä vähän nyt säästelen. Sen takia me tuolta kävin. No lähetään jo... nyt tekemään semmosta, että otetaan... Jätetään kolme kakkoset tänne, viedään issit tänne taas. Piilossa. Juu, ihan tuot alaa kautta täältä, issit tänne. Eli jos... Ei ne tullu kyllä valoissa tossa ylhäälläkään. Ihan alaa kautta. Eli jos kolme kakkoista niinku resetointi ja defi, niin tuu laakus tähän, ketä se oli, makkara, niin tuu tähän mun viereen. Joo, tulos. Hippikin vissiin pysyy defissä one shotina. Juu. Voin. Me epäilen, se on jossain tuossa niiden base-rinkulan puolella tuossa puskassa niin kuin rinnettä vastenta jotain, koska me tuun valoihin tässä B7-kassa ylhäällä käydessä A7-kassa, B7-kassa. Mut sitten en taas tuolla C7-kassa. Niin, ehkä tarkoittaisi tässä suunnassa. Jep, jossain se. Missä se nyt on sopivia puskia. Ja ei sit ei vielä käy kurkkaamassa vissi. Ei tarvi vielä. Palois. Vepsis vai? Joo. Millä? Eikä nyt nää tietää, että meidän isi on puolessa. Kävin tuossa aika reunalla, missä nuo oli. Joo, samoin Jonske ei mennyt ihan ylös asti. Joo, sieltä tulee tuolta... Mikähän ton D3-osesta. Pitäisikö nyt lähteä vittuun tästä ennen kuin... Ei. No. Eli pidetään isit täällä vielä. Juu. Kaksi ja puoli minuuttia. Otetaan issit tästä tänne. Niillä on kaksi ainakin poisessa. Tälle puolelle. Entäs kolme kakkoset? Ne pysyy base defis vielä. Joo, mulla on semmoinen tutina, he tulee pian ryminältä omeihin peissiin. Siellä tulee kuulla aika paljon, ajatakaa vielä tonne. Juu, menkkä. Ja nyt tulee takaan. Tuolta tulee, aika takaan. Ottakaa siihen vaan. Tulee tuolta täältäkin päin. Vetäkää tänne näin. Suoji. Ampuu keskellä tuolta. Ottakaa tänne näin. Nyt ne ampuu tuota et... Meidän issit kuolee tuonne aika nopeasti tätä meno. Juu, ottakaa vaan sinne suojaa. Eikä alas, ei ole suoja. Alas. Ei olisikin sinne alas. Älä sinne ylös ainakaan kaikki ammuttavaksi mene. Ja pidä ainakin yhteen suuntaan suojattuna. Ja Jeppi vissiin piilo nytte. Vai? Tulee no, hakee isseen. Niillä on aika tulee. Tiukka hakee kolme kakkoset vielä tuota. Ja tätä suuri otetaan tässä. Juu. Tätä suuri. Joo, ne hyökkää tänne. Joo, ottakaa vaan niitä sieltä pois, mitä saatte. Jippi, ota säkin vaan johonkin nurkkaan sinne. Ota vaikka se vasemmalla, Jippi. Parempi. No joo, tänne taakse. Kauan jaksuvat laitteilla istu. Kyllä. Mataks tää olla sitten se omistajan joku alaklaani tai vastaava? Ei joo. Onko se kaksi? Nää on ruottalaisia. No ne ainakaan voittoa saa, että tasuri on vissiin sitten parempi kuin häviö vai? User joined your
Ainahan se tasolla on. Me saadaan siitä enemmän vamuu ite. Ei kuin häviöstä. Niin. Selvä. Sitähän me ollaan tässä pitkin kampista jo hoettu. Kumpi noista on priopeli? Pints on yksinkertaisilla, eikä se ei oo ainakaan priopeli. Joo, Lakeville. Hatsi vetääs. Joo, tulkaahan tänne, kyllä sitä vamua taas on tarvetta, niin saa nämä sitä. Mitä se oli semmonen, se meni vähän kyllä, kyllä passiiviseksi, eli taas tasu. Tommosia huutelemisia. Joo. He veti sit passiivisiin sen jälkeen, kun... Ei mitään. Tässä oli Steppesi Landing, se pysähti toiseen rundiin. Kommentit, tykkää, tilaa. Ja nähdään seuraavassa. Tässä alkaa seuraavat matsit, mä nauhoitan ne, mutta voi tulla erilliselle filmille, joten moi moi!